Berliinin viranomaiset sijoittavat lapsia pedofiilikoteihin 30 vuotta. Tämä on aika järkyttävä uutinen. Tämä on ihan hirveä uutinen. Jos haluatte itse lukea, se on tuolla DW Times. Käytännössä saksalainen uutissivusto puhuu englanniksi asioista. Alkuperäinen otsikko uutiselle on, niin kuin näkyy tuossa noin. Ja asian niitä, tämä on tosi vaikea aihe. Ja tämä on sellainen asia, jos ette tiedä käytännössä, mitä pedofilia tarkoittaa. Se on lasten hyväksikäyttäminen, pahoinpitely. Yksi sairaimmista asioista maailmassa, kyllä. Tällaiset ihmiset pitäisi mahdollisimman nopeasti niistä päästä eroon, tietenkin siis demokraattisella ja poliittisella tavalla, mutta jos mä näen tällaisen ihmisen, mä kyllä tiedän, mitä mä teen, koska tämä vahingoittaa koko siis lasta, nää sanoo, että lapset saa vapaasti olla tässä, mutta ne vahingoittaa lasta, tekee ihan kauheita asioita, mutta ketkä näitä tekee, ketkä tekee tätä kauheita asiaa, me tullaan selvittämään tällä luukkarisella. Jos haluatte nähdä uutisia, totuuden uutisia joka päivä, tykätkää videosta, jakakaa videota ja alhaalla on linkki, näette kaikki uutiset yhdessä paikassa. Tämä on aika raskas uutinen, mä tiedän, ja tällaista itsekään en välttämättä haluaisi edes ajatella, mutta tämä on tosiasiaan se, että samaan aikaan kun länsimaat on käytännössä laittanut korvat lukkoon ja sanonut la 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 la, niin tämä on levinnyt. Tämä on niin kuin tauti levinnyt, jopa Suomessa varmastikin tällaista kauheutta on, joten meidän on tehtävä jotain tälle, ja meidän on siis ensimmäinen tehtävä kaikessa on informaatio. Meidän on saatava asiasta tietoomme, tai asioita. Ja minä katsoin tänään siis vaikka eri lehtiä, eri uudismedioita. Tästä ei ole uutisoitu ollenkaan. Tietenkin tämä on vähän vanhempi uutinen, mutta tämä on sen verran iso uutinen, että mä en ole nähnyt Suomessa siis yhtään uutista tästä aiheesta. Joten tilatkaa luukkarin pelkästään senkin takia, että saatte nähdä uutisia, jotka Suomessa näyttävästi on liian vaikeita. Länsi-Berliinissä sijaitseva Kentler-projekti asetti rutiininomaisesti kodittomia lapsia pedofiilien huomaan, jotka NS olivat ihanteellisia sijaisvanhempia. Niin kuin huomaatte, tämä on alun perin siis englanniksi, joten tämä on siis käännetty ja välttämättä parasta suomen kieltä, mutta kuitenkin ymmärrettävää. Tutkimuksessa on havaittu, että käytäntö jatkui vuosikymmenien ajan. Ja siinä näkyy kuva. Mä sanon, se on mielenkiintoista, että tämä projekti alkoi 1970-luvulla. Ja tämä oli tällainen professorin projektikokeilu. Ja huomaatteko, ne niin kuin tieteen nimissä laittaa lapsia pahoinpiteleväksi. Tällaisia ne on. Mitä nämä ihmiset ovat, jotka tekevät tätä? Käytännössä ovat pahinta laatua sellaisista ihmisistä, jotka ovat niin kuin niiden oma seksuaalisuus, oma mielenterveys on mennyt sekaisin. Ja käytännössä pahoinpitelevät saadakseen jonkinlaista NS-tyydytystä asioihin. Tämä on yksi saastaisimmista asioista. Ja on olemassa ihmisiä Suomessakin, jotka tätä tekevät tietenkin piilossa ja poliisi etsii heitä, koska se on siis laitonta. Onneksi ja hyvä, että on. Mutta minusta nämä, jos on vaikka tuomioita, niin pitäisi olla aika kovia, koska siis tämähän pilaa yhden ihmisen elämän. Jos meikäläistä kysytään, niin kyllä. Nämä miehet tekisivät erityisen rakastavaisia sijaisvanhempia. Se on se ajatus ns. Tämä, että oli tällainen psykologian professori Helmut Kentler. Ja hän teki sen kokeilun, kodittomat lapset sijoitettaisiin tahallaan pedofiili-ihmisten luokse, ja nämä olisivat rakastavaisia. Se on se ajatus, että ne niinku rakastaa lapsia, joka on siis niin sairasta, koska siis käytännössä seksuaalista ällötystä saatanaa, anteeksi vaan suoraan, tätä se on, mitä ne tekee. Se ei ole hyvää, se on pahaa, ja jos näitä ihmisiä on, niin ne pitää kyllä saada tuomioon. Hildesheimin yliopistossa suorittamassa tutkimuksessa on havaittu, että Berliinin viranomaiset suosivat tätä käytäntöä melkein 30 vuoden ajan. 30 vuotta pedofiilien luokse. Hyi hellee pete. Anteeksi, vaan tämä on ihan sairas asia. Koska siis lapsilla pitäisi olla vanhemmat, perhe ja muut. Huomaatte, minkä takia siis perheyksiköitä, niin kuin normaalia isää ja äitiä, niin sitä on viety alemmas vuosia, koska on tietynlaisia henkilöitä, on olemassa yhteiskunnassa, jopa Suomessa, ja ne valitettavasti ovat aika korkeissa asemissa, jotka ovat sairaita. Ja nämä sairaat ihmiset haluavat luoda tällaista uutta maailmaa, jossa olisi äänestä tällainen uusi perheyksikö, joka on niin rakastava ja muuta. Saakeli helvetti. Niin siis nämä on ne ihmiset, jotka tekevät tällaista. Ja nämä pedofiilin kasvatit isät saivat jopa säännöllistä hoitotukea, eli rahaa valtiolta, että olivat ällöttäviä. Ja Helmut Kentler,
1928-2008, eli hän ei joutunut ongelmiin elämänsä aikana tästä, oli johtavassa asemassa Berliinin kasvatustutkimuksen keskuksessa. Hän oli vakuuttunut siitä, että aikuisten ja lasten seksuaalinen kontakti oli vaaratonta. Yeah! Berliinin lastensuojelutoimisto ja senaatti hallitsivat sulkivat silmänsä jopa hyväksyivät harjoittelupaikan. He löysivät koulutuslaitoksen välisen verkoston, valtion nuorisojärjestön ja Berliinin senaatin, jossa pedofiliaa hyväksyttiin, tuettiin ja puolustettiin. Tämä on tavallisilta ihmisiltä niin piilossa, mutta samaan aikaan niin näkyvillä. Jos tässä oli jotain nuorisojärjestöjä, senaattia, mä sanon suoraan, Saksassa on jotain ongelmaa, jos tällainen on saanut mennä. Onneksi mä toivon sydämestäni, että tällaista ei Suomessa ole. Koska jos on, niin nämä rikolliset pitää saada heti kiinni ja laittaa jonnekin vankilaan joko ikäisyyteen tai tehdä jotain muuta. Mä sanon suoraan, tämä on sairasta, tämä on täyttä sairautta. Ja se, että tällaista tehdään, on tietty porukka ihmisiä. On sellaiset ihmiset, jotka sanotaanko nuorena on joko itse, siis on, mitä on tutkimuksessa nähnyt, suuri osa näistä ihmisistä, jotka ovat itse joutuneet pedofilian kohteeksi, niin monet niistä itse tulevat tällaisiksi. Yleensä siis jonkinlainen särkyminen tuo sulle sen, että susta tulee tällainen sairas ihminen, ja sun oma seksuaalisuus menee sekaisin, ja sä alat tehdä tätä. Se ei anna yhtään, jotkut ovat sanoneet, että oh, se on vaan sairaus, heitä pitää hoitaa näitä pedofiileja, ja se ei ole, se on niin kuin kuitenkin, että heitä saa syyttää siitä. Ei. Sä itse valitset, että teet tätä ällötystä. Tämä on ihan sellainen asia, että sä voit itse sanoa ei, ja että sä et mene siihen mukaan. Ja sitten se, että sä meet mukaan siihen, niin se on rikollista. Ja se pitää tuomita. Itse Kentler oli säännöllisesti yhteydessä lapsiin ja heidän isäisiinsä. Häntä ei koskaan nostettu syytteeseen. Mennessä hänen uhrinsa, tämä on suoraan käännetty, hänen uhrinsa vanhentumisajan mennessä häntä uhrinsa ilmoittivat tästä asiasta. Ja tästä toistaiseksi on myös estänyt uhreja saamasta mitä? Tämä on toistaiseksi estänyt saamansa, että he saavat mitään korvausta asiasta, että he ovat niin kuin ilmoittaneet rikoksen! Mä sanon suoraan, jotain Saksassa on pielessä, jos tällaista on saanut mennä. 30 vuotta, tämä levittää sairautta. Tämä on sellainen, joka luo tulevia sairaita sukupolvia. Ja ihan hyvä, että nämä on ilmoittanut asian, mutta että näitä ei tueta? Mitä ihmettä? Tutkijat havaitsivat, että useita varaisiä olivat korkeatasoisia tutkijoita! Siis mitä He puhuvat verkostosta, johon kuuluvat korkean tason jäsenet, Max Planck -instituutista, Berliinin vapaa-yliopistosta ja pahamenisestä Odenwald-koulusta, Hesseinistä Länsi-Saksasta, jossa oli keskellä suurta pedofiiliskandaalia useita vuosia sitten. Sen jälkeen se on suljettu. Eli huomaatteko, tässä on tietynlainen verkosto, on näitä ns. Korkeakoulutettuja sairaita ihmisiä, jotka on siis päässyt korkeisiin asemiin. Yleensä näissä pedofiileissa on se ongelma, että ne yrittää päästä mahdollisimman korkealle, nämä lasten pahoinpitelijä saatanat, niin ne tekee tällaista. Ja koska ne on siinä piilossa se toiminta, niitä ei pysty helposti pysäyttämään, paitsi nyt kun on asiasta saatu selville. Ja sitten nämä samat ihmiset, kun pääsee sinne ylös, ne luo järjestelmän, jossa ne saa olla niin kuin virukset, niin kuin sellainen sairaus, joka saa olla siellä. Ja huomaatteko, tässä on tapahtunut juuri tämä. Ja mä huomaan siis, että mä tiedän teistä, että katsotte tätä tällä hetkellä, tätä uutista. Tämä on aika sairasta, mitä me katsomme tällä hetkellä. Mutta siis pääasia on nyt se, että sä tiedät tämän informaation. Me voidaan tehdä tälle asialle jotain. Meidän on selvitettävä, keitä nämä ihmiset on, ja laitettava nämä oikeuden eteen. Koska juuri tällaisilla toimilla me voimme pelastaa lapsia ja näitä pahoinpideltyjä ja saada sellaista, että tätä ei saa koskaan tapahtua enää. Berliinin nuorten ja lasten senaattori Sandra Scheels kutsui tuloksia järkyttäviksi ja kauhistuttaviksi. No yllättävästi kyllä, tämä on siis yksi pahimmista asioista, mitä maailmassa voi tapahtua. Göttingenin yliopisto julkaisi ensimmäisen raportin Kentler-kokeesta vuonna 2016. Tutkijat totesivat siten, että Berliinin senaatilla ei näyttänyt olevan kiinnostusta totuuden selvittämiseen. Nyt Berliinin viranomaiset ovat luvanneet valaista asiaa, että viranomaiset itse ovat olleet tässä mukana. Katsokaa, siis lapsia. Niin monet menetetyt sukupolvet, unelmat menee sillä, että joku pahoinpitelee lasta.
Mä sanon suoraan, tällaista ei saa ihminen edes ajatella mielessään. Ihmisen pitää mennä jollekin psykiatrille, jos on tällaista mielessä ennen kuin on tehnyt sitä, tai jos on tehnyt sitä, niin tuomiolle, koska tämä on sairasta. Tämä on sellaista, mitä ei saa hyväksyä, koska siinä menee ihmisen tulevaisuus kokonaan. Siis kaikki tällainen, siis että yritetään saada lapsia tähän mukaan, siis tätä ei saa tapahtua. Tätä on sellaiset pienet piirit tekemässä, ja meidän on valaistava tätä asiaa, niin kuin tämä uutinen tekee, mitä tällä hetkellä teen. Seuraava uutinen. Saksa tutkii 30 000 potentiaalista epäilyä pedofiilikokeessa. 30 000. Ymmärrättekö, miten iso skaala tämä on? Ja tämä on saanut olla salassa. Saksan viranomaiset ovat peitelleet 30 000 lasten pahoinpitelyä. Ja tätä, hyvät herrat, minä olen hyvin peloissani siitä, että kun nyt ennäs Eurooppa yhdentyy, ja että meidän pitää mennä Saksan kanssa läheisempään suhteeseen, ja saamme huomata, että Saksassa, juuri Saksan maalla, on tapahtunut tätä sairautta. Ja se on ollut institutionaalista, eli lapsia on pahoinpidelty, aktiivisesti ja valtion tuella. Tämä pitää pysäyttää, että tällaista ei saa tapahtua Suomessa. Juuri tämän takia itse en ole sillä kannalla, että mitään yhdentymistä saa tietenkään. Siis tämä on yksi niistä isoista syistä. Tähän mennessä Saksassa on tunnistettu jopa 70 epäilyä. Eli 30 000 epäilyä potentiaalista tunnistettu 70. Eli ai. Saksan Nordheim Webstadelin osavaltion verkkorikollisuus tutkii noin 30 000 johtoa massiivisessa verkossa tapahtuvasta lasten hyväksikäytöstä, virkamiehet kertovat maanantaina. Valtion oikeusministeriön mukaan verkon tapahtuva väärinkäytös on laajalti hyvä ilmiö ja huolestuttava. En ollut ajatellut lasten hyväksikäytön laajuutta internetissä, sanoi valtion oikeusministeri Peter Beisenbach. Se on se juttu. Tavallinen hyvä ihminen ei voisi kuvitella, että tällaista tapahtuu. Se on tosiasia, että se tapahtuu, ja meidän on tehtävä sille loppu, hyvät ystävät. Upseerit tutkivat, mikä voisi johtaa 30 000 tunnistamattomaan johtolankaan. Haluamme viedä lasten hyväksikäytön tekijät ja kannattajat internetin nimettömyydestä. Kyllä! Julkiseksi vaan! Että tavalliset ihmiset voivat sanoa saastainen olento. Saastainen olento. Tutkittavia epäiltiin jakavan sisältöä, joka kuvaa fiktiivistä ja todellista väärinkäytöksiä. Tutkimus aloitettiin viime lokakuussa, eli mikä siis tämä uutinen aikataulu on. Uutisen aikataulu on, jos ymmärsin oikein, 29.6. Eli aika uusi uutinen, sanotaanko. Hyvin uusi uutinen. Eikä tästä mä en ole kuullut Suomessa yhtikäs mitään, koska siis meillähän on siis tää niinku käytännössä Kiinan kansantasavallan uutiset. Täällähän ei uutisoida mistään todellisesta. Että, ensimmäinen rikoksentekijä, 27-vuotias sotilas, tuomittiin 10 vuodeksi vankeuteen toukokuussa ja sijoitettiin psykiatriseen tilaan toistaiseksi. Katsotaan se homma. Jos sen laitettaisiin normaali vankilaan, tämä ihminen kuolisi, mä sanon suoraan, se kuolisi siellä vankilassa, koska rikollisillakin on jonkinlainen moraali, mieti. Siis rikolliset eivät halua, että niiden omia lapsia pahoinpidellään. Miettikää sitä, jopa rikollisilla on tällainen moraali. Niin ajattele, jos tää joutuisi vankilaan, se kyllä kuolisi siellä. Ja sen takia se joutuu aina psykiatriseen niin kuin hoitopaikkaan, koska siellä saa olla turvassa. Saksan viimeinen 18 kuukauden aikana kiertänyt vakava lasten seksuaalisen hyväksikäytön tapaus on ollut iso. Aiemmin tässä kuussa 11 ihmistä pidätettiin epäilyllä lasten hyväksikäytöstä heidän toimintansa käytännössä tallentamisen jälkeen, kun videot ja valokuvat takavarikoitiin epäilyn kellarista Länsi-Münsterin kaupungissa. Tutkijat kertovat tunnistaneensa ainakin 3 uhria, 5-vuotiaita, 10-vuotiaita ja 12-vuotiaita. Hyi peräevää! Ja nämä saastaiset ihmiset, ne vielä kuvaa sitä, että se on niin kuin, kuka kuvaa omia siis niin kuin, näin tässä käytännössä seksuaalista käyttäytymistä normaalisti. Mä, siis jotkut tekee sitä, okei, on pornoindustriä, mutta siis näitä hyi saakeli, ne joutuu kyllä tosi pahan ongelmaan, jos minä pääsen niiden eteen, mä sanon suoraan. Lyydenin kaupunki sijaitsee noin 125 kilometriä Münsteristä erilliselle Münsterissä erillisessä skandaalissa useiden miesten todettiin väärinkäyttäneen lapsia useita satoja kertoja leirintäalueella usean vuoden ajan. Huomaatteko?
Tässä on 30 000 epäilyä. Tämä on niin laajalle levinnyt asia. Ja tässä lapset ovat tässä asemassa väärinkäytettyinä. Tämä ei ole hyvä asia. Ja mä uskon, että Suomessakin on näitä rinkejä. On esimerkiksi on saatu selville, että Englannissa lasten pahoinpitely, esimerkiksi näitä jotain pakolaisrinkejä on olemassa. Tietenkin on olemassa myös niitä paikallisiakin. Ja valitettavasti nämä mahdollisesti ehkä ovat yhteistyössä, koska niillä on tämä sama ällöttävä intressi. Mutta siis ongelma on siinä, että tämä on lisääntymään päin. Ja tavalliset ihmiset eivät tiedä tästä ollenkaan. Ja se on vaara on siinä, että jos meillä ei ole tietoa asiasta, jos emme tiedä, että ongelma on olemassa, ei ole mitään parannuskeinoa. Joten tämä on pakko levitä eteenpäin. Jos pyydän teitä, että levitätte tämän, jaatte tämän. Tämä on ihan hirveä uutinen, yritin esittää sen mahdollisimman kuitenkin uutismaisesti, mutta meikäläisen kyllä sanotaanko pasmat menee sekaisin, jos lapsia pahoinpidellään. Lapsi on sellainen olento, jossa on niin paljon potentiaalia mennä kauas. Ja se on niin surullinen asia, että tällaista on saatu. Siis virkamiehet ja viranomaiset ovat antaneet tämän mennä eteenpäin. Joku perhanan Helmut Kentler, joka on nyt kuollut siellä helvetin tulessa, niin mä sanon suoraan, tällainen henkilö on päässyt tekemään tällaista. 70-luvulta lähtien. 70-luvulta. Joten tää on ollut aika pitkä kokeilu. Tää on ollut pitkä tie tähän. Mä sanon suoraan, tämän pitää pysäyttää. Tehdään se yhdessä. Tilatkaa Luukkarisen kanava, tykätkää videosta, jakakaa videoita ja alhaalla on linkki, näette lisää uutisia. Esimerkiksi eilen puhuimme tästä syntyvyydestä Suomessa ja kuinka suomalaiset ovat menossa tätä menoa sukupuuttoon, jos asiaan ei tehdä asioita. Eli siis toivotan teille kaikille hyvää päivänjatkoa. Luukkarinen uutisoi vakavistakin aiheista.